Moitas teille kaikille. Nytten pelataan Gardar.iota. Ja... no... Tässä... No... Mä haluaisin tappaa kyllä... Oh my god... No... Nytten ollaan taas tämän pikkumato. Nyt syötä vähän ruokaa. Ahaa. Tästä kuolta. No. Tässä ollaan taas. Kuvatunen uudestaan ja nyt ei kuolla. Missä nimessä kuolla? Hyvää herkkua, moi. Mitäs nyt vois syödä? Täällä voidaan vähän nyt syödellä täällä. Gardar.io on saanut päivityksen. Jos sinä ei pelottata, niin sä voit tehdä omanlaisia matoja. Niin minä olen tehnyt tällaisen omanlaisen maton. Niin... tässä on vähän tällainen... Tääkin on varmaan tehty itse tämä mato, minkä minä juuri tapoin. Täällä on pikkusen kamuja. Täällä on ruokaa. No... Aika iso mato. Katso. Harmi, että meillä on ollut listalla. Mä näkisin ton ykkösenä olevan madon. Toivottavasti mä tapaisin sen. Väri on violetti. Joo, toikin taitaa olla joku uusi mato. Tää mun... No ne kaksi alkua, jossa mä kuolin. No niin. No... Tuosta nyt vähän teitä normaalia. Hei. Tässä pitää vähän Hei! Minä... Näettekö te ton pukin tossa? Tossa näette niin outo. Ne ihmettelen tätä alakua. Minusta tuli aluksi näin isommasta. No niin. Täällä syödään. Musta tuli vähän isompi mato. Mitä? Tupla tappaus. Joo, mulla ei täällä tällaisia kommentteja vielä. Niin... Mulla voi ehkä tulla tällaisia kommentteja. Mä kohdistatko sen nopeutta? Hyvä.
Ami lisää ruokaa. No tässä on vähän, mä olin hetken aikaa hiljaa. Niin mä oon täällä tekemässä tällaista Joo. Tässä on kaikki varmasti. Onks mä pelin isoin mato? On tää rajaa. Hetkone! On kyllä aika iso. Mitä kuinka iso mä oot? Aika nyt ei aika iso. Nami! Chen boom. Se. Foodia, foodia. Vähän foodia. On kiva olla vähän iso mato. Vähän isompi. Äiti, mä filmaan täällä. Mä tein tätä YouTube-videota. Mä tein äiti YouTube-videota. No. Joo, mä oon just tekemässä. Mä filmaan, kato, että mä teen omaa YouTube-videota. Mä pelaan nyt Gritter.iota. No, anteeksi tosta puheesta. Mä pitää jutella mun äidille. Hei, mun silmät heiluu. No, mä kuoin. No, ehkä. Tää video oli tältä kertaa tästä. Niin, nyt voi sitten videon lopetella ja hei hei.